Erittäin mahtavaa päivää vaan kaikille. Niin kuin näkyy, tällä kertaa ajeltais Kromilla. Ja nyt olisi vuorossa ensimmäiset ajot Kromilla 2019. Ansia töitä, valvottuja öitä. Viikkoja tiellä, saadas valtia niillä. Silmiä painai, unihanna. Täällä on satanut vettä, niin on vähän penkkimärkä, mutta mä luulen, että tähän aikaan vuodesta ei voi sille asialle oikeastaan mitään. No niin, täällä sitä nyt mennään. Hiukan on kosteet olosuhteet. Ja en tiedä näistä renkaista yhtään, että mitenkä näillä on pitoja, mutta täällä sitä mennään nytte. Olisin tuossa valossa aikaa mennyt, mutta kun täällä oli niin hemmetin märkää, niin ei voinut. Mutta nyt on kromi aika lailla tikissä. Tosiaan mä laitoin sinne tuon keuloihin tarpeeksi öljyä. Ja nyt siellä on mittarikin käytössä. Niin se toimii. Se stunttihäkki täytyy tuon taakse vielä pistää kiinni ja toinen peili pitäisi hankkia. Kyllä tää on jotenkin hassua päästä taas kaksipyöräisellä, kun on ajanut autolla nyt niin paljon. Mä oon ajanut autolla joku 15 000 tässä oikeastaan. Enkä juurikaan mopoillu siinä aikana. Että kyllä tässä on ollut pitkä syksy ja talvi ja kevättäkin jonkin verran, mutta nyt mä luulen, että alkaa olemaan jo niinku kevät. Kyllä täällä on tosi kurja keli vielä pitkään varmaankin, mutta kyllä tää tästä. Täältä me vaan mennään. Hidastetaan tohon. Hui. Ihan kun kytkin vähän luistaisi, että täytyis toi vaijeri varmaan säätää kuntoon. Kyllä täällä nyt vedetään jo. Jotkut tutut on mopoillut viikon pari jo tuolla Ylöjärvellä ja Nokialla, mutta kyllä mä nyt täältä Tampereellakin uskalsin lähteä liikkeelle. Ja täällä on lämpöä joku 2-3 astetta varmaan, mutta sehän tuntuu talven jälkeen ihan varsin lämpimältä. Kromilla on ajettu 14877 kilometriä. Olisi aika hyvä saavutus, jos tänä vuonna saisi 20 000 mittaria. En tiedä, onko se vähän liikaa, kun ei tarvii enää koulussa käydä Kromilla, niin ei tuu niitä arkikilometrejä, mutta en tiedä, täytyy kohta. Ujuma, siinä menee mopo. Se oli skootteri. Täällä sitä tullaan nyt porttien suoralla ensimmäistä kertaa tänä vuonna kaksipyöräisellä. Ei tää ajellut vielä kovin nautinnollista oo, kun on tällainen keli liukasta ja vähän vilponen, mutta kyllähän tää nyt menee. Tällaisessa kunnossa se kromi nyt on. Kuulostaa talven jälkeen niin mörisevältä toi putkista. Tossa on aika hyvät soundit kyllä. Tilasin sen silloin. Oikeastaan tilasin tuon putken silloin, kun oltiin vasta tulossa Kromin kanssa kotio hakureissulta. Elikkä tilasin tuon putken joskus viime elokuussa, vai oliko se heinäkuun lopulla, 80 Thaimaasta. Oli mun mielestä aika vörtti. Morjesta! Mä just laitoin sulle TS3-sen viestiä. Mä oot nähnyt, kun mä olin tuolla montuilla, mä kuvailin sen. Juu, en nähnyt. Joku skootteri mua jo vastaa, mutta ei muut. Näin mä laittaa lisää nestettä keulaan, kun keula on näin löysä nyt. vähän täällä on sateinen keli, mutta kyllä se tästä. Tuossa oli tosiaan toi Olppa, käykää katsoa hänen kanavansa, tekee sinne sitä opikastaa Facebookia opikastaa videoita, käykää kahtelee ihmeessä. Nythän täällä alkoi sotaa taas vettä, ja nyt kamera on varmaan ihan vedessä, mutta no, mä höpöttelen nopeasti. Kyllähän tää oli ihan kiva käydä näin niinku periaatteesta, ja mä oon periaatteen takia ajamassa täällä. Mut kyllähän se todellisuus on se, että, no tossakin on vielä lunta, että nyt on vasta maaliskuu, ja tää keli on aika kurja, niin eihän tässä nyt oikeesti mitään järkeä oo. Kyllä se varmaan huhtikuussa on ihan miellyttävää toi ajelu ja sitten totta kai toukokuussa taas entisestään ja näin. Tää video jäi nyt tosi lyhyeksi, mutta täällä sataa vettä ja täällä on kylmä. Eihän tässä on mitään mieltä, mutta mä luulen, että me palataan asiaan joku päivä sitten, kun taas on hyvä ajokeli, jos on vielä joskus.